Runolaulu on mulle niin kuin, ensinnäkin se on kaunista kieltä. Sitten se on jatkuvasti muuttuvaa tarinaa ja myöskin alati varioituvaa maailmaa. Mä itse koen, että runolaulu on oikeastaan, siinä on se runo ja musiikki samassa. Että ei ole erikseen tekstiä eikä erikseen melodioita, vaan se on niin kuin orgaaninen, yhdessä orgaaninen, jatkuvasti muuntuva musiikki, jolla tavallaan ei ole alkua eikä loppua. Musiikki tulee muinaisuudesta, musiikki tulee kokemuksesta, musiikki tulee laulajan sisältä. Runolauluhan on ollut ihan olennainen osa koko jokapäiväistä elämää, että koska on muinaisina aikoina viihdytetty itseä, jos ajattelee Suomessa, tulee talvella jopa Helsingissä niin pimeää kello 4 iltapäivällä tai 3, niin mitä ihmiset on tehnyt sen pitkän pimeän ajan? No he on kertonut toisilleen tarinoita. Mutta runolaulu on myös ollut keino opettaa asioita, mitä ei voida puhekielellä sanoa. Usein niin kuin seksuaalisuus on ollut sellaista, mikä on ollut jollain tavalla tabua, että se kaikki se opetus on tavallaan tullut niin kuin piilotetussa muodossa. Ja runolaulun kielihän on hyvin metaforainen tai metaforakieli. Et siinä ei välttämättä edes haluta sanoa asioiden oikeaa nimeä, vaan ne kierrellään sieltä ja kaarellaan, ja jotta saadaan myöskin kaunista runoa.